Nonni. Sanaluokkarekeillä napsahti just 10 000 kuuntelua täyteen ja kanavallakin on jo 300 tilaajaa. Tämän valtavan suosion innoittamana mä päätin, että alan biisien lisäksi tuottamaan silloin tällöin myös muuta sisältöä. Monella YouTube-kanavalla on semmoinen kysymys-vastaus-osio, joten niinpä mä ajattelin, että aloitetaan nyt sellaisella. Sitä paitsi luokanopettajathan tietää kaikesta kaiken. Mä poimin kysymyksiä biisien kommenteista ja jatkossa varsinkin tämän videon kommenteista. Sopivia esimerkkikysymyksiä voisi olla esimerkiksi: osaatko soittaa haitaria? Mikä on elämän tarkoitus? Miten tarkistetaan, onko luku 11 jaollinen? Otetaan nyt muutama kysymys, jota on tähän asti tullut vastaan YouTubessa ja Facebookissa. Ja totta kai mä teen tätä varten ihan oman tunnari. Kysy niin Tuomas vastaa. Voitko tehdä myös tänne sen Tervetuloa Nyhkälään, se on niin hyvä biisi? Tervetuloa Nyhkälään on siis laulu, jonka tein laulettavaksi koulumme juhliin. Mun on pitänyt jo pidemmän aikaa julkaista se, mutta se on vähän jäänyt. Ehkä syksyllä, kuka tietää. Mahtava, saanhan linkittää tämän nimesi kerran oman neosen sivustolle. Tosi hyvä, saanko jakaa omille oppilailleni? Ehdottomasti. Lauluja saa sitten jakaa ihan niin paljon kuin ehtii. Aina voi myös ehdottaa uusille laululle aiheita. Sanotko tuossa jossain kohtaa heilutan kikkeliin? Niin, piti oikein kuunnella, että missä kohtaa noin sanotaan, ja toden totta, sanaluokkarekeissä on kuin onkin epäilyttävän kuuloinen kaiku. Kyseessä ei ole kuitenkaan ovelasti kätketty asiattomuus, vaan rege-musiikille tyypillistä delayn eli kaikulaitteen käyttöä. Tässä vielä todisteeksi soolona kyseinen efektiraita, jossa siis sanotaan ja liitepartikkeli. Etkö sä ollut se Ope, joka on koko koulun paras säveltäjä ja laulaja? No jaa, se on kai katsojan korvassa tämä asia, mutta itse asiassa meidän koulusta löytyy vahvaa osaamista molemmissa osa-alueissa. Tutustukaa esimerkiksi Juhan sävellyksiin täällä. Jee, tuleeko susta Suomen Mr. Edmonds? Tulee. Hyvä, se on tämäkin. Sanaluokkareke oli kyllä mun kolmosille tosi mieleinen. Kelattiin moneen kertaan ja pysähdyttiin etsimään kaikki asiat ruudulta. Ihan huippu. Saisko siitä nuotit? Musaluokkalaisten kanssa olisi mukava laulaa ihan omin voiminkin. Joihinkin lauluihin olen tehnyt nuotit ja loppuinkin teen kyllä, jos tarvii, niin nuotteja. Mahtava juttu, jos niille löytyy käyttöä. Loppuun vielä haaste. Lupaan tehdä oman biisin ensimmäiselle koululle tai henkilölle, joka kuvaa videovastauksena kokonaan itse esittämänsä sanaluokkarekeen. Mainio mittalaulu. Tässä pohdin, että kuinka kauan sulla menee yhden biisin tekoon. Niitä tulee kuin liukuhihnalta. Joo, biisin tekoon kuluvaa aikaa on yleensä aika mahdoton sanoa. Nopein aika ideasta julkaisuun oli mun piti tehdä runo-niminen biisi. Ajelin tuossa toukokuun viimeisenä päivänä töistä kotiin kello 16 ja ajattelin, että seuraavana päivänä, kun pitäisi todistukset jakaa, niin olisi kiva, että siinä olisi joku semmoinen kesäinen runo. Ja mä sitten aloin tekemään sitä runoa siinä autoratissa ja niinhän siinä kävi, että ei sitä runoa tullut, kun sitä tuli biisi. Tämän biisin kohdalla ehkä videon mukaan luettuna oli 2-3 tuntia, mutta yleensä kestää kyllä kauemmin kaikkineen. Useilla ollut syntyy niin, että mä pyörittelen ideoita useana päivänä ja sitten mä oikeastaan tiedän jo, mitä mä oon tekemässä, kun mä alan tietokoneen ääressä sitä sitten äänittelemään. Toki se voi siinä äänitysvaiheessa vielä vähän muuttua. Ja videon tekeminen on yleensä se kaikkein aikaa vievin osio. Nonni, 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 nonni. Nonni, tämä video oli nyt tässä. Kommentoikaa ja laittakaa uusia kysymyksiä, niin tehdään syksymällä sitten seuraava video. Moi moi! Yeah. Huudetus sana. Ai, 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 ai. Hei, hei.